Moikka, mun nimi on Savolaisen Jenny ja yrityksen nimi on Varjopalat. Tänään on 23. kesäkuuta 2026. Käytetään Unfolding Path tarotteja ja katsotaan minkälaista päiväviestiä sulle halutaan tähän hetkeen kertoa. Toivon, että otat sen, mikä sulle resonoi ja jätät pois loput, jos jotain sellaista on. Nostetaan muutamat kortit. Nostetaan muutamat kortit ensin. Aha. Mhm. Mitähän nämä haluaa kertoa? Mihin nämä kortit liittyy? Mä näytän kyllä nämä kortit teille kohta, ei huolta. Mut nyt on kyllä niinku taas vähän mystistä viestiä. No mulla on joku teema tai aihe tai asia, mihin tää liittyy tää kokonaisuus täällä. Sanoja, kuvia, tunteita, ajatuksia. Hän ei paljon helpottanut. Hän ei paljon helpottanut eikä tee sitä pakan pohjakaan. Lanttien maljojen nelonen ja miekkojen kakkonen käänteisen. Onpa tosi mystinen. Joku ei nyt niinkö luota omaan intuitionsa jossain asiassa. Tai ei kuule jollain muulla tavalla asioita, joita olisi hyvä kuulla. Ei tunne, eikä kuule. Omaa intuitiota. Intuitio koittaa kertoa jotain, mutta sä et syystä tai toisesta kuule tai usko tai sä vähättelet sitä asiaa tai jotain sellaista energiaa tässä nyt on. Niin kuin isosti. Sä oot silleen, että no höpö. No ei varmasti pidä paikkansa.
ei ole muuten pitänyt ennenkään ylipappi. Sä punnitset, joku punnitsee nyt myös vaihtoehtoja oman intuitionsa ja realismin välillä. Intuitio sanoo näin, realismi on näin. Joku ristiriita realismin ja intuition välillä. Jokin blokki, joku puuttuva palanen selvästi täällä. Sä epäilet sun intuitiota, mutta samalla sä epäilet myös sitä, mitä sä silmillä näet. Sä et ole niinku oikein kumpaankaan täysin linjassa. Nämä saattaa puhua eri asioita, eri puolia siitä kokonaisuudesta. Sä et jotenkin, mulla on ihan semmoinen olo, että nämä kuuluu laskea alas ja sitten täällä on tää tämmönen epävarma energia. No mihin mä nyt luotan? Realismi näyttää tältä, tavoitteet näyttää tältä, intuitio näyttää tolta, vaistot kertoo tätä. Sä et selkeästi luota täysin tähän ääneen, mutta sä et myöskään selkeästi luota ihan tähän realismiin. Sitten täällä voi olla joku semmoinen olo, että sä tiedät intuitiivisesti jonkun asian menevän tietyllä lailla, mutta sä et näe, miten se konkreettisesti menee. Tai sä tiedät, miten konkreettisesti asiat menee, mutta sä et näe sitä korkeampaa tietoisuutta siitä asiasta. Sä saat merkkejä, sä saat enteitä. Joku juttu on, että ne ei täysin puhu sulle. Tai puhuu kyllä. Mutta siellä on joku juttu nyt ikään kuin välissä. Täällä ollaan hyvin kahdessa maailmassa piti sanomani. Joku ei myöskään luota, että se semmoinen oman näköinen polku, täysin uniikki ja oman näköinen polku voisi olla kannattava. Joku ei luota siihen, että se oman näköinen polku, mitä ikinä tämä sulle tarkoittaa, se sun oma uniikki polku, että siitä tulisi kannattavaa, että siitä tulisi järkevää, taloudellisesti järkevää, ajankäytöllisesti järkevää, ylipäätään jotain, jota sä haluat elää ja hengittää todeksi. Sä et usko sun luomisvoimaan, sä et usko sun kyvykkyyteen toteuttaa asioita. Sä et usko siihen, että sä voit olla onnellinen tavalla, joka on täysin uniikki ja oma. Sä oot hallitsijatara, sä oot ylipapitara. Sulla on täällä ylipappi myös. Ja jostain syystä tilanne on tää neuvoton, onneton, materiaali maailmaan sitoutunut. Joku ei ole täysin nyt linjassa jollain tavalla. Voi olla, että linjassa ei myöskään ole ylipappi ja ylipapitar keskenään. Heillä olisi mahdollisuus luoda vaikka kuin mieletön elämä, kuin mieletön elämäntehtävä heillä tai hänellä, siis puhun sinusta, sinun maskuliini, feminiinipuolesta. Tai sinun sitoutuneen energian yhteydestä. Olisi huikea mahdollisuus luoda jotain todella kaunista, oman näköistä, potentiaalisesti äärimmäisen kaunista. Mutta joku ei nyt luota omaan luomiskykyynsä, omiin mahdollisuuksiinsa. Täällä painaa realismi jollain lailla liikaa päälle. Joku sussa kertoo, että toi ei ole mahdollista, toi ei ole järkevää, toi ei ole kannattavaa. Joku tämmöinen blokki. Olemalla onnellinen, niin se ei tarkoita sitä, että voi tulla, että jostain täytyy luopua ollakseen onnellinen. Et ei voi olla onnellinen ja joka osa-alueella. Aina pitää olla joku harmi tai murhe.
Että oman näköinen polku tarkoittaa sitä, että sä joudut luopumaan siitä, tästä tai tosta. Tämä on sulle jostain syystä nyt merkittävä viesti. Itsessään tämä tulkinta, itsessään tämä energia on merkittävä viesti. Voi olla, että sä oot saanut viestejä, merkkejä, enteitä. Jokin haluaa niin kuin viestittää sulle tästä, että sun pitäisi pystyä luottamaan jotenkin tähän sun omaan voimaan, omaan luomiskykyyn todella paljon enemmän kuin mitä sä tällä hetkellä teet. Luottaa sen kantavuuteen. Luottaa siihen energiaan. Luottaa siihen, että se tekee sut onnelliseksi. Joku on ajatellut, että tämä sun oman polun kulkeminen, minkä sä olet itse jollain lailla sielullisesti valinnut, ei tee sua onnelliseksi. Sulla on semmoinen olo, että kun sä oot jotenkin joutunut valitsemaan oman polun, kuuntelepa mun ääntä, joutunut valitsemaan oman polun, niin se ei tee sua onnelliseksi. Sulla on semmoinen olo, että se ei niinku tee sua onnelliseksi. Ja silti mä näen, että sun sielu tai sinä itse olet äärimmäisen isosti ollut vaikuttamassa tähän valintaasi. Jollain on kokemus nyt, että se ei voi tehdä sua onnelliseksi, se ei voi tehdä sua tyytyväiseksi, se ei voi tehdä sua ravituksi, se ei voi tehdä sua taloudellisesti toimeen tulevaksi. Se ei voi antaa sulle niitä, näitä ja noita asioita, mitä sä oikeasti kaipaat sinne. Tää on nyt sun uskomus. Tää ei ole fakta. Tää on sun uskomus. Jonkun näköinen uskomus oikeasti. Mitä väliä tällä millään muulla on, jos tämä potentiaali, eikä pelkästään potentiaali, vaan nimenomaan, että jos sä olet valinnut, sä oot tässä, niin sut näytetään näin ylipappina, ylipapittarina ja hallitsijattarina. Sulla on kaikki voima ja kaikki mahdollisuus vaikuttaa siihen sun tekemiseen, siihen sun realismiin, siihen miten sä asioita linjaat, näet, koet, tunnet, ajattelet. Mutta jos et sä itse luota, etkä luo, niin ei nämä asiat tule myöskään mahdolliseksi. Sulla on äärimmäisen vahva energia täällä ohjaamassa sua. Ja sä jotenkin itse alaspainat nyt tätä energiaa. Tätä ei tee muut, tämän teet sinä itse. Meillä on Lanttien kuningatar ja Lanttien kuningas myös pöydässä. Meillä on ylipapitar ja ylipappi pöydässä. Täällä on aivan selvästi myös joku yksi pari, jolla on sekä maadottunut elementti että luomisvoima. Tätä mennään katsoa jäsenpuolella. Tuu sinne kuuntelemaan, miten tämä kaikki näyttäytyy täällä paripuolella. Miksi täällä on Lanttien kuningas ja kuningatar, ylipappi ja ylipapitar. Miten tämä asia saadaan maadottuneeksi, miten tämä täällä näyttäytyy tämä kaikki. Mutta niin kuin mä sanoin tuossa alkutulkintaa tai tulkinnan ajan, niin täällä on myös kaikki nämä puolet vain ja ainoastaan myös niin kuin sinussa. Ja sun täytyy rakentaa se luottamus itseesi ja siihen potentiaaliin. Ja niin täytyy tehdä tämän toisenkin ihmisen, joka on linjautuneena itseensä. Ja sen kautta voidaan sitten löytää se yhteys sinne niin kuin, siihen tekemiseen ja siihen kaikkeen. Mutta joo, tätä mennään katsoa jäsenpuolelle sitten tätä tästä. Niin tuuppa sinne. Ja muiden kanssa, ketkä ette ole sinne syystä tai toisesta tulossa, niin valtavasti kiitos, että olet ollut mukana tässä videossa ja ota kaikki se, mikä resonoi ja kuuntele loput sun sydämestä, että mitä kaikkea se sulle kertoo. Ja laitahan kommenttia tuohon alas ja käypä tilailemassa oma henkilökohtainen energiahoito itsellesi tai tulkinta tai vaikka psyykkistä valmennusta. Joo, aivan ihanaa päivän jatkoa sulle sinne. Moikka!